Mä haluan jouluksi Meganuken ja Tukkakeijun, Tinkelmankelin, Superdupermiehen, tanssivan ja laulavan lelusirkuksen ja Normitin ja Pinksudin. Keskitalvella 69 setämies Harmaakulma avasi kauan odotetun lelukauppansa ovet. Hän oli lyhyt ja harmaa miekkonen ja käytti valkoista myyjän takkia. Kauppa oli ihan hänen näköisensä. Siellä oli siistiä ja mukavaa. Ihmiset tykkäsivät pistäytyä asioimassa siellä. Jotkut tulivat purkaakseen huoliaan setämies Harmaakulmalle. Hän oli hyvä kuuntelija. Jotkut tulivat vain, koska lähettyvillä ei ollut toista lahjakauppaa. Monet tekivät lelukaupasta hienoja löytöjä. Puusta veistettyjä autoja, kudottuja nukkeja, jättimäisiä palapelejä ja paljon muuta. Setämies Harmaakulma, hän löysi rakkaan, meni naimisiin ja huolehti myöhemmin ainoasta tyttärestään menetettyön vaimonsa. Eräänä päivänä maailma menetti setämies Harmaakulman. Neiti Harmaakulmaa tämä liikutti syvästi, vaikkei hänen naamansa sitä paljastanutkaan. Hän otti isänsä paikan urheasti. Mutta mikään ei ollut kuin ennen. Kaupunki kaupan ympärillä oli kasvanut. Ihmiset ajoivat laveampia teitä megalomaanisiin marketeihin, joista he saivat kaiken halajamansa. Kaikilla oli kova kiire. He rakensivat helpompaa elämää itselleen niin kovalla halulla, että alkoivat vierastaa kaikkea, mikä ei heidän unelmansa heti sopinut. Neiti Harmaakulma seisoi urheana pienessä lelukaupassaan ja odotti asiakkaita. Hänellä oli hieno kokoelma leluja. Yhdestä nurkasta saatoit löytää vankkarakenteisen Action Danin tai tankkitimpan hurjempiin leikkeihin. Somille pikkutytöille tarjolla oli taas Salli Supermallia monine vaatekertoineen tai pehmeä ja suloista Pörri karvapalleroa. Neiti Harmaakulman kokoelmissa oli vain yksi ongelma. Kaikki sen lelut, jopa hassusti päätään keikuttava nyökkymatti, olivat vanhanaikaisia. Koska kukaan ei enää käynyt lelukaupassa, neiti ei voinut uusia varastoaan. Ehkä vahingossa, ehkä ajettuaan harhaan, äkkiä eräänä päivänä herra Hupiaikamestari astui neidin kauppaan. Ho, hän huudahti. Kuulin, että kauppaatte leluja. En pitkään, luulen, totesi neiti Harmaakulma. Ällös olko alla päin, pikkurouva, minulla on kauppanne pelastaja. Herra Hupiaikamestari lupasi ja heilutti salkkuaan. Hän antoi neidin kurkistaa sen sisään ja nauriskeli kaupustelijan nauruaan. Eikö se olekin kivaa? Neiti kurkisti salkkuun vielä toistamiseen. Enpä tiedä, näyttää jotenkin elottomalta. Herra Hupiaikamestari ei antanut hymynsä pettää. Voi pikkurouva, eivätkö ne oikeastaan ole sitä kaikki? Hän heilautti kättään kaupan poikki. Neiti Harmaakulma piti pokerinaamansa. Hän rakasti lelujaan, mutta tottahan ne olivat vain muovia ja muita materiaaleja. Voisin jättää tämän yhden mallikappaleeksi tänne. Näette sitten omin silmin, kuinka mainio sen suosio onkaan, herra Hupiaikamestari sanoi. Hän tahtoi jo kovasti jatkaa matkansa toiseen liikkeeseen. Neiti Harmaakulma kiitti myyntimiestä ja vei tämän lähdettyä salkun kauppansa ikkunaan. Taas alkoi odottaminen. Tunnit kuluivat, pitkät ja hiljaiset. Lopulta neiti antoi periksi. Selvästikään hänen isänsä tie ei ollut häntä varten. Hänen piti siis ryhtyä johonkin muuhun, sellaiseen paremmin nykyajan elämänmenoon sopivaan. Tässä vaiheessa ehkä kysyt, miten kävi Harmaakulman leluille. No, kun neiti oli mennyt, myös ne kurkistivat salkun sisään. Sieltä lelut löysivät ihanimman ja aidoimman version robotti Mariasta. Kun se istui muiden lelujen keskelle, ilo loisti niiden lasisilmistä. Niillä oli vihdoinkin leikkikaveri.